Useissa matkapuhelimissa ja tableteissa on Bluetooth-ominaisuus, jollain niillä toistetun musiikin saa siirrettyä langattomasti erillisiin kaiuttimiin. Suurin osa markkinoiden Bluetooth-kaiuttimista on suhteellisen pieniä, akuilla tai paristolla toimivia ja kannettavaksi tarkoitettua kaiutinyksiköitä, osa taas kiinteään sijoitukseen suunniteltuja. Isompi Bluetooth-kaiutin istuu kotona monen rooliin. Se voi toimia kannettavien laitteiden ja taulutelevision äänentoistolaitteena. Tässä esiteltävä Heko Ascada 300 BTX edustaa tätä kiinteästi sijoitettavaa ryhmää. Heko on luokassaan melko kookas ja sen sijoittaminen esimerkiksi tason päällä olevan taulutelevision eteen saattaa olla hankalaa. Iso koko tuo toiselta mukanaan muita etuja. Hekon tukeva kotelo on valmistettu MDF-levystä. Pintavaihtoehdot ovat kiiltävä valkoinen tai musta, sekä edessä on musta irrotettava kangaskehikko. Kaiutinjärjestelmä muodostuu erillisistä vasemman ja oikean kanavan 20-millisistä kalottidiskanteista ja 62 millin basso-keskiäänielementeistä. Näiden lisäksi niiden keskelle on sijoitettu teholliselta halkaisijaltaan 102 millinen subwoofer. Langattoman yhteyden lisäksi kaiuttimien takapaneelissa on yksi 3,5 millin sisääntulo sekä USB-latausliitäntä älypuhelimen tai tabletin latausta varten. Kaiuttimille ja subwooferille on omat vahvistinkanavansa. Vahvistin toimii niin sanotusta D-luokassa ja yhdelle piirilevylle koottu vahvistinyksikkö on todella pienikokoinen. Tästä huolimatta vahvistimen jatkuvaksi tehoksi ilmoitetaan 2x20 wattia ja subwooferille 40 wattia. Kuuntelun perusteella tehoreservit ovat ainakin lähellä ilmoitettua. Heko Ascadasta saadaan nimittäin riittävästi ääntä isompaankin tilaan. Varustukseen kuuluu myös toiminnolta monipuolinen kaukosäädin. Itse kaiuttimessa ei ole mitään fyysisiä säätötoimintoja, joten kaukosäädin on syytä pitää visusti tallella. Äänenlaadultaan Heko Ascada 300 BTX on luokassaan erittäin hyvä. Tosin tässä hintaluokassa näin pitääkin jo olla. Ääni on selkeä ja erotteleva, voisi jopa sanoa, että harvinaisen yksityiskohtainen. Taajuusbalanssi on aavistuksen korkeita taajuuksia korostava, myös bassotoisto on hieman korostunut eikä ulotu erityisen alas, mutta toiston luonne sopii hyvin kaiuttimen käyttötarkoitukseen. Myös kaukosäätimestä löytyvät sävynsäädön esiasetukset ovat erittäin käyttökelpoiset. Stereovaikutelma kaiutin ei pysty rakenteesta johtuen juurikaan tuottamaan, mutta näin on kaikkien vastaavien laitteiden kohdalla. Kokonaisuutena Heko Ascada 300 BTX on laadukas, joskin hieman hinnakas Bluetooth-yhteyden kautta toimiva kaiutin yksikkö. Tyylikäs olemus, luokassaan hyvä äänenlaatu ja helppokäyttöisyys ovat sen vahvuudet. Kaiuttimen suurehko koko tosin rajoittaa sen käyttöä esimerkiksi taulutelevision eteen sijoitettuna lisäkaiuttimena. Heko sopii laadukkaan yleisäänentoiston tuottamiseen monenkin käyttötarkoitukseen.